Mitä se on sinun ketään kaveri? Mikä video? Onks toi sukujuhla? Sukujuhlissa. Joo. Ai niin jo sekin. Onko sinun ketään kaveri? Kattokaa irtihän nyt enää ketään. Niin just. Muistat sitten, että jos sä tuut mun rippijuhliin, niin tai siis kun sä tuut. Totta kai. Niin onks ne ensi vuonna? Totta. No ensi vuonna kun tänä vuonna Milla ja sitten Sitten mä tuun sinne sanomaan, että joo, kometta nurmikkoa sun. Kiitos. Nyt sä sanot, mikä vitun nimi toi on? Kyllä. Ja muista sitä antaa mulle kahvipaketti lahjaksi. Totta kai. En nyt tiedä mainiosta, mutta Yes, nice. Kyllä mä jotain oivaa keksin sulle. Ei, älä vaan varo nyt. Mikä mun aika 9.25? Yes!